Kaikille sillä YouTuben toisella puolella. Meikäläinen on Supermies tubettaja. Ja Cops and Crims 6. osa pelataan. Joo, mennään tonne. Ja tää on erittäin mukava peli mun mielestä. Se on mun lemppari. Tiimaa. Ja tykkään itse. Ja pommipurkusetti ja granaattia toi niin kuin aina. Sellainen niin kuin, joo, mitä siellä heiluttelee mulle. Älkää heilutelko. Oon huono tässä pelissä. Tai en kyllä kovin huono. Tästä täältä. Jos granaatti kädessä, niin voidaan heti heittää pari. Mä oon kopsi. Yeah, voitto. Sori kun en puhunut, oli niin jännittävä matsi. Voitan vihdoinkin jotakin. AK ja granaatit tosta. Noihin mä säästän sitten. Okay, let's go. No niin, mitako menoks. Ja hei, kiitos jos te katsotte mun videoita edelleenkin. Mä saan niin kun, mä alan tekemään sitten lisää. Häivy kännykkä siinä. Kännykkä oli niin tietokoneita. Oh! Voi vitsi, mä kuolin. Mitä se kännykkä? No joo, no niin. The bomb has been planted. Criminals win. No voi. 30 seconds left. No niin, kriminaalit voitti. Ja... Taas me jonkun aseen. Go, go, go. En. Ostetaan se vielä. On kova ääni. Miten äänet voi olla vieläkin niin kovalla? No voi. Aina kun sitten on näitä asetuksia, mutta tapetaan. No niin. Kuulostaa paljon paremmalta. Miksi kriminaalit on voittanut ne aika hyvin näitä matcheja? Ei hitsi, ei ihan. Alright, let's move out. Minne kaikki meni? Niitähän on 2 enemmän. Joo sori. Nyt kun mä olin ulkona äsken, niin... niin... En taas muista puhua yhtään, kun... Slagi. Kato. Aaaa! Ei hitsi. Nyt kuolin taas. Joo niin, ei voi mitään. Se on harvin paikka, että mä kuolen niin usein. No
No seuraava roundi. The bomb has been planted. Tuhotkaa se pommipollarit. Yksi pollari vielä elossa. 30 seconds left. Kolko tsekkaa ikas netti jo? Ja tuhota pommi. Se on alla. Pääs lagittelee nytten. Huono merkki. Tietokoneella taitaa olla jotain, mutta ei se mitään. No niin, heti lopetti lagimisen. Noin, ostetaan tosta. Alright, let's move out. Joo. Mitäs vielä? Tässä on nää hyvät rappuset. Tänne on ihan mukava mennä. We dropped the bomb. Cops win. No voi pollarit. Te voitatte aina. On mulla ainakin maniita. Vielä on vähän. Lock and load. Mä en oo varma missä ne oli ne hienot rappuset. Mä haluan mennä sinne. Ne oli jossain täällä. The bomb has been planted. One enemy left. I'm reloading, cover me. 30 seconds left. Joo. Bomb defused. Hei! Win again. Noniin hei. Sellainen oli tämä video. Nähdään ensi videon parissa. Moikka!